Mun koko Blue-sarja on lähtenyt. Mä olisin aloitti täältä. Jaa, mut nähdään jossain Vardessakin, että top lane rupes roteittaa mun jungla. Nähdään vittu onkin vaan. Jo vittu niitä minikin roteittaa! Come on! Oh my fuck. Täällä oli oikeesti vittu kolme ihmistä mun junglassa. Ne pölli mun kaikki kämpit ja ootti mun junglassa. Ei jumalauta. Wow, se on just ottanut tänkin. Wow, mä oon niin vittu stiles. Nää se ottaa mun kämppejä tuolla. Joo, se sais. Joo, se on level 5. Ei maan kautta, siellä on tuplaa buffitkin vielä. Oispa mun toplay pelannut tää peliä eikä vaan runkannut torneolla. Ja mun midi varmeessakin olisi ihan kiva. Ah, nyt niitä jasoa mun junglessa. Ja orjan otti mun kämpi. Mä oikeesti niin vittu vielä, sitä tuntuu ihan kauhealta. Mä vihaan tätä peliä, tota vitun basic tääkin johtaamista. Se kestää sen, kun mä oon jo flashannyt. Yeah, that's going into my Power Rage compilation. Ja tää yks varettaa mun vitun raptoreja. Mä en saa assisti. Aaaaaah! Miks veikari piti ultaa 1v3? Kaikki selvis 1 HP. Aaaaah! Oi vittu, mä tilttaan taas. Vittu! Miks kaikki menee niin vittuiks oikeesti? We're winning battle, dude! Nää saa sitä jokaisen summonerin mua varten. Vittu. Vituuttaa. Mä tulen ihan vittu hyödytön kopeliin. Ja mua tilttää vittu ammuu mua ihan paska. Jos se eraldaa vittu max HP tornia. Oh my god, vittu mä en saa mitään. Tuntuu hyvältä. Ei juman kautta, nuo hitboxit. Hitboxi on niin vitun kustu. Oh, oh my god! Mä oon muutenkin se niin vitusti Meronit down. Oh, tää trollaa mua niin vitusti. Se pölli sen tapon ihan vittu tarkoituksella. Se on max HP. Niin, oh I got the kill. Tatu, sorry, mä trollaan moi. Sorry, mä en kestä. Mun pää pamahti. Problem mä oon sulla. Mun pää pamahti. Mä en kestä tätä vittu. Meni oikeesti ihan alle vittu. Mä en saanut sitä. Oh! Oh! Se vittu väisti mun basic attacki kuolemalla! Oi vittu! Oh! Oi vittu! Oh! Ei oo vittu mahdollista! Kyllä mä tiedän, että basic attacki jo väistää, mut kuoleminen on eka kerta, kun mä näet sitä väistetään sillä vittu. Mulla vaan mahtaa ihan vittuusti päästä tällä hetkellä. Tää on ihan vittu lost peli. Ei me tota tiimi voi voittaa. Mentiin me ihan vittuun roskaa verrattuna tohon. Se on juumi yi vittu. Ja mun kassa ei tee tohon vittu mitään. I don't care. All right. Mä muutenkin vähän halusin vaihtaa aikkautta. Peli meni läpi. Eikä menny. Peli meni läpi. Vittu mikä paska vittuun firma oikeesti. Holy fuck. Ei oo vittu mitään järkeä, niinku voi jumalauta. Oh my fucking god. Oh my. Mun vaan ottais vittu miinus 20 LP ja vittu ihan afke. Mä oon haluu pelaa tätä, kun tää tulee olemaan puoli tuntia vituutosta ja sit me hävitään. Me ei kirjaimista voida voittaa tota komppia. Meillä ei yhtäkään, joka voi diilaa Anivienkaan. Meillä ei yhtäkään, joka voi diilaa Juumi Masteryviinkaan. Meidän on ainut CC meidän tiimissä on Alistar. Ei mitään muuta. Oh, se on afki! Yes! Hei, se riveen TP-leinille tuolla. On tää vittu elämää tää Kasserin laning face. Vittu Anivia puskee mua sisään. Oh my god. Oh my god. Miten mä missaan ton? Kiitos Riot, kun et voinut antaa muuttaa vastaan vittu miinus 4 LP. Kiitos. Mä otin niin ilmaisen tapoon siitä, tai oisin ottanut, mut sit se vaan vittu selvii 10 HP ja mä kuolen vittu summon Airolle, joka tulee 4 minuuttia myöhässä. Se basic attackas mua, mä hyppäsin seinään yli, astuin pari askelta ja sit tulee summon Air päälle. Aa, mä en saa sitä vittu deflated kaikkialla. Mä missasin tuplave. Mä missasin mun tuplave. Oh, oh.
Mä haluun kuittaa. Mä haluun kuittaa. Tuli ihan kauheeta. Mutel. Ai vittu. Tää on ihan ohi. Oikeesti vittu lopetetaan tää peli. Ei, tää meni ihan vittuiksi oikeesti. Se meni kaikki niin vittuiksi. Mä oon tehnyt nyt 10 vittu mispeleitä peräkkäin. Vittu. Tuttaa. Ei kyllä. En. Nyt oikeesti, nyt rasahti. Vittu kun hikiikin. Ei jumalauta. Mä vielä menin sanomaan, siis se meni huonommin mitä mä pystyin olettaan vittu. Wow, toi hitboxi. On. On pakko. Tänne. Oh my fucking god. Ja sit se pulla kyttää. Vai vittu hitbo. Wow! Tuntuu, että joka kerta nää championit on se, että kun sä käännyt kylkielle johonkin, niin sun perässä on ihan vitun dummy thick ja se osuu siihen. Klerässä sen punaisen tosta. Tulossa. Tääköhän vittua sä arvot tekeväs koirat luokse. Sinäkin vittu. Te ootte kyllä niin vitun paskoja pelaaja. Holy shit, te ootte ihan vitun huonoja! Mä etin sulles. Siit. Мы拥有您。如果您要与之抗争，我们将来到您家绑架您，并强迫您在古拉格制作Mark Merrow抵抗。如果徒劳，违防止不可避免的厄运而采取的任何行动均被视为暴力行为。这再次是中国政府和腾讯的辉煌。 Эй, что это за хрень, братан? Давай поиграем в настоящие игры со мной и Никитой. Я обещаю. Что на этот раз серверы выдержат. BMC siellä. Kuolin. Mä osuin yhden. Mä ammuin taas. Joo. Se on aika vittu nopea. Kuolin se vittu viipparoi. Mä pois. Oli vai? Tää oli ikonikki. Oli se sitten vähän kovempi poika, mitä mä olenkaan löytynyt vielä mitään. Mistä pituusta se ampuu? Tuo laskee jossain tuolla. Näet sä sen? Jossain se vasemmalle ei liissä. Mitä tossa ruumiissa? One. Oi, tuoksi siellä? Hyvyt. Siellä on se äijäspora. Siinä se on. Mä tapoin se! Kotti flaskaa. Mä et posata sitä naamaa. Mä en kuulu granaatti. Mikä tuolla Beckley Bildi kuoliks? Ei mä oon tässä sitten ruumit päälle. On ne molemmat kuollu? Joo. Mä en uutin sen vittu. Mä vittu kuolisin granaatti, voi vittu. Nyt kyllä surustuttaa. Don't mind if I do. Okei. Okay. Mä sain sieltä P90. Missä sä oot? Okay. Wow, mä tapoin sen. Saatana. Okay.
Päivuosto on 250 markkaa. 250 markkaa on päivuosto. Oho! Mä otin 805 markkaa. Sillä ei... Mä oon aika varma, että se on. Siinä oli joku puskalla vielä. Niin jo. Ai vittu, kun se on nopea. Vitun desynkki. Infrastruktuuri resiis novopädiä. Tullo viina sinne. Oh my fucking god, tää desynkki. Siellä on vielä toinen, mä en tiedä oliks toi PM. Onks tää se ruumis? Joo. Joo, sä tapoit pelaaja, sillä on kunnon gear. Alright. Sillä on joku ihan laitettu ase. Nappas sit se ase, heitä omat pestrikis vittui. Okei, saa. What is this fucking AK, dude? Vittu, mua se ei ammu! Niitä on neljä! Neljä? Mä sain sen joka tappos. Pelaaja, minkä mä tapoin. What? What the fuck, bro? Paiskan ne käyttää. Ei muut.
Sieltä mistä me tultiin vai? Sieltä tulee. Siellä mennään. Okei. Okay. Mä katson, että mä saan siihen. Ne molemmat siellä puolella, voiko ne yks siellä vieressä? Jep! Läkkäs mun vielä. Yks kuoli. Toinen jos karkku. Tosiaan sun luona. Tosiaan sun kaapin takana. Joo, mä näin sen. Mä ryysin sitä. Mun peli jäyty. Lähetä granaatilasta. Taas suojaa. Mä vähän sitä vielä. Autojen takaan. Okei. Okay. Lähti oks? Pois autoja. Tää pois. Tuo taisi olla kierrattu. Mä oon muista vittu päähän. Tai... Kuoli. Vittu kun se pisti mut valoihin. Mä vittu nähnyt. Älä mun mua vaan. Tää on vittu kaks lisää. Missä? Siellä toisessa suunnassa vai? Molemmat. Ah, nice! Jaha. Siinä. Siinä on Founded Red Pilgrimia sulle, jos tarvit. Oli raidereita. Airframe! Onks siellä... Gluharen miehen? Hei! Missä sä... Ah, moi! What? Siinä on vaan ruumis vai? Joo. Ota sit itelles teemis. 500. Jätetään speedrun. Teloitetaan toisemme. Joo, kyllä se on moisio. Joo. Päivä selvästi. Selvä. Se on moisio. Äänestetäänpä moisio pihalla. Joo. Se on Jaakko. Vähän japani fiiliksi tällä hetkellä. Mä olis katoin, mä otan yksi lähestystä.